moro, moro. Mukava nähdä. Me ollaan täällä kokemuspisteellä. Täältä löytyy tuttuja miehiä. Morjens, kuka sä oot? Hauska nähdä. Kuka sä oot? Ahosen Antti. Onko sä ehdolla kuntavaaleissa? Ilman muuta, ilman muuta. Missä kunnassa? Hämeenlinnassa. Hämeenlinnassa. No mitä Hämeenlinna? Mikä on tärkeää? Hämeenlinnassa tärkeää on se, että vastuullinen talouspolitiikka, eli tiukka menokuri. Hämeenlinnan lisä, tai lasten kotihoidon kuntalisä pitää palauttaa täysmääräisenä. Joo. Ja koska se on paljon halvempaa kuin päivähoito. Ja sitten, ja ilman muuta Hämeenlinnan etu on laajentua. Riihimäki, Janakkala, Hämeenlinna kannattaisi kaikki fuusioida yhdeksi kunnaksi. Samoin Hattula pitäisi liittää Hämeenlinnaan. Okei. Myös Hämeenkoski on hyvin tervetullut. Asia selvä. Sanois vielä sun koko nimiä. Sanois vielä sun koko nimiä numero kameralla. Ahonen Antti Juhani Viktor. Eli Ahosen Antti 108. Sinua varten. Loistavaa.